Terve taas! Nyt tänään minulla on tässä muistia, RAM-muistia. Mulla on tuolla 16 gigaa 3600 MHz. Mä nyt tuplaan sen ja pistän sinne. Nyt mä tuplaan ja pistän sinne lisää. Niin. Nyt tästä availen. Siinä on lisää muistia. Tuliko mitään muuta? Tietenkin tuli. Haribo-karkki, tule mun suuhun. Haribo-karkki, tule mun suuhun. Sinne. Se oli hyvä. Ja tuleeko muuta? No siellä tulee se lappu. Ja pistää noin aside. Avataan tämä. En ole kyllä näissä. Joo, tietenkin ei yllätä mitä sieltä tulee. Pelkäs. Tarkennus. Vene kanssa LPX. Tämä on Corsairin 3600 MHz. 2x8 GB. Mulla on jo tämmöset tuolla, mutta se tuplaantuu nytten, eli nähdään sitten siellä, kun on asennettu. Noniin, nyt mä otan tämän paneelin tästä nopea pois. Ei se ole väliä. Otas tosta toi. Nyt ne on siellä. Nyt mulla on kaikki. No niin, nyt pitää lähteä päällä. Sori, mun näyttö on vähän likainen. Mä oon siihen aivastellut ja en ole pyyhkinyt. Jos se nyt lähtis siitä sitten. Miksi se ei lähde käyntiin? Uusi yritys. Uusi yritys, jos tämä nyt lähtisi käyntiin. Niin nyt se lähti siitä sitten. Yes. Siinä kesti about noin 3 minuuttia. Mä otin sen johdosta pois ja johdosta kiinni. Ja mä otin nää toiset näytöt pois, et jos se joten siihen oli jotenkin eri tavalla. No kyllä täällä on nyt nää, katsotaan tehtävien hallinta, suorituskyky, muisti. Siellä on mun vielä pitää laittaa noin siellä päälle, mutta kyllä. 32 gigaa. Ja nopea pistän tosta XMP päälle ja nähdään sitten. Se lähti.
No niin, katellaas, onko se sit niinku mennyt 3600, koska jos se ei ole mennyt, niin mä en tiedä mitä tehdä. Koska mä laitoin sen sieltä BIOSista suorituskyky. Oikeesti, what? Miksi se on 2133? Why? Ootas, katsotaan. Saaks nähdä täältä Easy-tunnesta? Katellaan. Nyt nää pois, nää oikeesti jaksa. Pois, mä en jaksa näitä aina. Täältä Easy-tunne. Bleed. Oikeesti pois nämäkin ihan oikeesti. Mä en jaksa. Kaikki pitää tulla tähän. Sulje nyt! Mä oikeesti hermoilen tässä. Ulkno on sanonut aina. Nyt mä haluan täältä Unrestricted. Mä haluan nämä 36. Meniskö ne nyt? Yes. Reboot system. No, nyt se reboot. No niin, nyt se taas käynnistyy. Toivottavasti se menee sinne. Mä nyt en saanut sitä 3600 vai joku 34,7, mutta se saa riittää, jos mä oikeasti nyt saan sen edes sinne. Koska, joo, mutta myös varmaan sit tulevaisuudessa laitan se 37. Koska kyllähän näitä voi tulla overclockaa. Joo, siellä se on. 34,6. Mä en saanut sitä ylemmäs sitä, mutta mitäs siitä nyt sitten? En saa sitä ja en saa sitä, niin en saa sitä. No, voin mä yrittää. No, katsotaan. Jos mä saan sen täältä EA-sytynästä. En halua Discordia, mä painu helkkariin. Unwanted. Seuraava on sitten 37. En mä ehkä sitä kuitenkaan vielä siihen laita. Joo, antaa nyt olla tossa. Ihme, et sitä ei saa tasaisesti. Se on varmaan jotain näitten omia juttuja. Niin joo. Kiitos kun katsoitte ja nähdään seuraavassa videossa. Ja tilaa kanavaa ja tykkää videoista. Ja jatkossa oikeesti tulee vähän enemmän videoa, koska mulla ei ole oikeesti tullut mitään kontsoa. Mulla ei ollut SSD-levyä tohon mun projektikoneeseen, mikä on tuolla. Näytän sen sitten, kun tulee kontsaa. Ja sitten enkä ole nyt jaksanut mitään pelailla, mutta varmaan tulee jotain juhannusjuttua, en mä tiedä. Juhannusjuttua tulee, mutta joo, kiitos. Kiitos kun katsoit ja nähdään ensi kerralla. Joo.